Non, non, ça fait place. Tuossa on korisuun. No pitkäksellä meno on päällä taas. Ja mitä kovaan tämän tässä sua tyyppi olet? Niin. Nyt kun tuota käyttää niitä jalkoja. Se oli mun käsi. Tää oli ajatus, että tällä lelulla leiskisit vähän. Mm. Kyllähän se vähän sillä leikki. Mm. Ei millään kuolla nyt tuo lelu kyllä. Ei millään kuolla. Se vaan elää aina vaan. Jaha, kissa tuliko kesken kaiken, ei ehkä istumista alkaa. Vieläkin elää. Pitkissä on mukaan kotiin. Oli mieluinen. Nyt se taisi kuolla. Hop, noin. Sillä selvä. Aha, no niin, pätki rupesi tappamaan samalle. Siellä moppitäti. Pepe hiljaa, Pepenen. Ai tosi hassu tyyppi kyllä, voi että sä oot hauska pitkis. Mitä kaivat siellä mitä? Nyt sukka. No sukkajuttu on kyllä kuule kielletty. On ihan. Ei, joo, ei. Ei oikein murina tuli, mutta ei. Ai saatana. Kato, ei. Hirra terroristi. Aina mun sukka on rauhassa. Ei, kuule. Nyt et ole enää kiva. Noin. Ei tällaisia videoita voi lähettää sun uusille isännille ja emännille. Ei. Joo, ihan hieno pitkis. Noniin, ja pätkissä on vähän niinku maan mursukka. Mä.